Moikka vaan kaikille ja tervetuloa seuraamaan mun bisnespäivää. Tänään olikin tärkeä päivä, joten heräsin ihanasti jo 12 jälkeen. Ohjelmassa oli tärkeitä tapaamisia, joten habituksen oli syytä olla freshi ja huoliton. Siksi mä pidin jalkaan oikein Tokmanilta ostetut bokserit ja sukat. Sitten mun retrokärpät teepaidan ja oikein kauluspaidan. Hiukset mä vedin minttiin ja lukitsin muotonsa ihan syljellä. Se on pirteetä ja luonnonmukaista. Ja tietysti lippis viimeistelee tän smart casual -tyyli. Ekaksi mä arvoin mun henkilöbrändin startupen bilanssin ja totesin, että likviditeetin credibilityin ylläpitämiseksi tarvitaan vähän seed-rahoitusta. Siitä otinkin koppia heti ja cash flow sekä equity alkaa näyttää pikkasen paremmalta. Sitä mä aloin sit tsekkaa mun entry-vaiheen business casein KPI-metrikkejä ja tiukan SWOT-analyysin ja brainstormauksen jälkeen tulin siihen proaktiiviseen vision statementtiin, että mun ROI on fiskaalisesti funtsittuna vähän low-key. Mutta mä sain idean, miten skaalata mun revenuita globaalisti kompetentteihin tunnuslukuihin. Mä päätin investoida mun arvojen mukaan ja steikkasin fundit kotimaiseen B2C-gamblingiin. Revenuita tuli. High risk, high gain. Sitten olikin jo tapaamisen aika. Mä miittasin yhden globaalisti konnektoituneen korporaation gay-figuren ja vedin sille prese. Miksi mun henkilöbrändiin kannattaa oikein satsata? Perustelin keisiä Deepin PDP:n ja benchmarkkauksen showcaseaamisella. Kerroin, miten nyt on prime time jalkauttaa dokupuolen Ventura Capitalifundit asiakasrajapintaan. Eli nyt olisi viimeinen dedis, takalta statsit ja määrittää next stepit. Totta kai closasin melko muhkean diilin. Konversioaste meni through the roof. Paltsun tuloksena saadut assetit sijoitin melko äkkiä. Ei sovi jäädä tuleen makaamaan. Mun enkelisijoittaja tuli sit paikalle. Mä selitin, kuinka markkina on nyt kuiva, ja just sen takia early adapterit on vahvoilla tässä. Kerron mun visiosta ja roadmapista, mut kuulemma stakeholdereiden positio oli sellainen, että enempää base fundingia ei ollut mahdollista saada. Mut tämmöstä tää high roller-tyyppinen business joskus on. Päätin omatoimisesti tehdä exitin tältä päivältä. Kotona mä sitten nautin iltapalaksi 8 rennietä ja enkelisijoittajan näkemystä noudattaen päätin nukkua pirteen ihanasti parvekkeella. Oli kuulkaa taas niin ihana päivä ja kiva kun katoin. Tilaa, tykkää tai oikeastaan aivan sama. Nähdään seuraavalla kerralla. Mega moikkuli 3 C:llä.